Kyllä se näköjään tulee Sorviston Maralle, niin vinkki meni perille. Ei edes nyt kyllä pyydetty, mutta niin se vaan näköjään valametilla tuli. Mä sitä vähän kiusasin siellä, kun mä sanoin, että voiko Amara tulla sillä nuffilla käymään täällä, niin puhutaan edes oikeilla nimillä noista traktoreista. Kyllä nyt näyttää hyvältä. Toivottavasti tulisi kommenttikenttää, kun valametti tietäjä. Niin jo. Täällä on tämmönen nyt, että käydään kaikki läpi. Niin, Tuomas on täällä sitten, kun se on testannut tämän kirjeen, niin sitten se on laittanut tuon sen punaisen merkin. Käydään nyt tosi saa ne läpi, ettei varmasti yksikään auki. Koska tuo meidän iskunvaimen, niin mikä vähän pääsi pyöriin tuolla, tuossa on täällä. Eli ne oli löysällä nuo kiristykset siellä, niin siellä pääsi sen verran muuttuun tuo systeemi. Niin se pääsi hinkaan tähän iskariin, se vetoakseli. Mutta tämä kuitenkin pyöri ihan normaalisti, me pystyttiin säätämään. Ja itse iskari tähän tuubiin ei ollut tullut mitään. Et se on niin kuin tämä oli oikeastaan, niin kuin mikä sai selkään. Hei, se kuitenkin oli. Tuliko vaan? Se on makia tosiaan vastuullinen. Mä selitän sitä se, se on hyvä. Jääkö sulla kesken? Ei. Niin täältä oli kulunut tuota. Se oli ihan hauska, että lähdetään keskeisen liitoksen pois. Vaikka äkkiä voisi ajatella, että kostaa vaikka liikkeestäkin auton, niin ikinä ei voi olla sitten historiasta täysin varma. Niin meidän yhteistyökumppani Car Vertical, niin niillä on semmoinen palvelu, että kun sä laitat sinne sun auton rekisteritunnuksen tai runkonumeron, niin te näette sen auton kaiken historian, eli näkee, että pitääkö ne kilometrit paikkaansa, onko sitä kolaroitu, minkälainen huoltohistoria, kaikki tämmöistä. Niin linkki on meidän lisätiedossa, siitä kun painatta, niin se aktivoi sen meidän tuon etukoodin käyttöön, eli te saatte 10% alle, ja sitten te pääsette näkemään teidän auton tiedot. Ja äläkä ikinä ole, vaikka se on liike tai joku muu, niin kannattaa silti aina tarkistaa, se maksaa muutama euro, niin siinä on kova säästö sitten, että jos siinä onkin jotakin oikeasti hämärää taustalla. Nyt tykäs videon pari. Sitten panna se kamera pois ja tuu pyörittää kardan katse. Kumpa? Kiinni nyt vaan. Menikö kiinni? Joo. I need big one. Eikö se ole yleensäkin paljon mukavampi tehdä, kun ei pomo koko ajan ole hääräämässä työmaalla? Niskan takaa. Onko täpi sulla mennyt aivan hyvin? Juu. Onko sä nyt ollut tyytyväisin näköjään pomo koko ajan? Joo, se ei hengitä niskan takana, niin jotenkin niin helpompi olla, jos saa tehdä ihan oman tunnon mukaan. Tulee niinkö tätä jälkiä. Jälkiäkin paljon enempi. En tiedä sitten, onko se hyvää vai huono. Mutta molempia saa. Eikö se ole pääasi, että näkyvää tulee? Mm. Entä tumppi? Minä en puhu suomea. Se on meidän Viron vahvista. Ai se oli tuo. Joo. On tosiaan ollut koko illan hiljaa tässä, niin eihän mä oon tajunut. Joo, ei se kauppu muu mitään. Toiko sä nuo batterikki Virosta? Nuo juomat. Eikö niin, sä se ymmärrät. Nyt en ymmärrä. Sä oot täällä suojatyömaa. Tämä ei niinkö istu. Eikä hyvä, että meillä on nosturi, niin voi istua täällä. Sinä istut kyllä. Niin. Nosturikin on siinä. Niin. Ei muuta kuin istaltaan tehtävällä. Siinä oli viimeisessä jos erottelemat, se vähän hinkasi. Ai hinkas tähän. Täällä on tämmönen kissanmentävä reikä. Ja... Tuolla varmaan pitäisi jotain koittaa tehdä tällä. No ovi on niinkö... Tää on vähän karski. Se ei oo siellä päinkä. Kiitos Nillika. Tämä suoja on hyvä, mutta tuo ovi on niinkin sitten... Oja. Ovi on. Ovi ei passaa kiinni. Millähän ruuella sen tämä oli edes kiinni? Mun mielestä mä vein semmosella pitkällä ruuilla vaan. IP:llä. Roninkel. Joo, sinne. No niitä peltiin. Pelto vaan Teemukin käyttää niitä. Niin. Ne on hyviä ruuja, se on kehunut. Kyllä. Mutta kyllä meilläkin oli E30 joskus kasassa IP-ruuella ja nyt mä ihmettelen syvästi, että niitä ei löydy edes koko tallista IP-ruuella, vaikka niillä on rakennettu joskus. Ei löytyy, niin mä en tiedä missä ne on. Näytä. Ei ne on IP-ruuella. Ei ole IP-ruuella. Tuolla samannäköisellä kannalla. Toivotella IP-tä seassa. Miettii kuitenkin, että niillä on joskus rakennettu kokonainen auto. Nää on musta. Ehkä niitä ajoista on menty sitten. No niin. Mutta jos palataan takaisin, niin jatko. Otitko sä nyt? Joo, poikki.
Tää on vähän nyt tällä kulman takana mulla tämä teema. Aivan. Teijo. No. Älä vejä sitten käteen. Matti, jolla on aina valttikortti taskussa. Elä niin tarkka. Kaikkia tietää. Ei saa laittaa tuota. Fluori. No jäi. Tämä. Nostetaanko peltin paikalle? Täällä on muuten jo yksi. Pitskun pumppi. Mihin se tuli? Oli jo pomppi. Pumppi. Sähän rupesit omia hommia. Kuuluuko tää toimii näin? Onko tää kerma vaahtoa vai? Näin. Ei ongelma. No problem. Missä lähdetään? Kärkkäisellä. Meillä pitää lähteä täyventämään meidän varastoa. Vielä sä muistat? Nippusiteitä, ruua ja kaiutinkaapeli ja mitä sitten oli? Joku oli vielä. Nippusiteitä, ruua ja kaiutinkaapeli ja... Teijo! Mitä mun piti ottaa? Nippusiteitä, ruua ja... Kaiutinkaapeli. Kaksi puolosta jotain. Tarviko muuta? Kutistesukka, se oli se yksi. Nyt mä menen. Heppa. Se lähti kärkkäisellä käymään paljon. Karkkia. Karkkia. Laitapa viesti. Mä laitan. Mä laitan, kun se unohtaa ne kaikki. Niin, se unohtaa, että tuolla on sitä karkkia. Se tuolta karkkia. Ei jää odottaa vastausta. Katsotaan kohta. Sulla on lamppu päällä. Pitää olla. Mä äkkiä laittaa taskuun pois. Diiseliä edellisestä videosta. Anna Matti mulle se sähkötiippi. Ei kun se on sillä Joseella. Mä annan viime sille. Ei ne mulle ikään takaisin. No keltä mä äsken hei, mä löysin Matti sun tussi. Se oli mulla taskussa. No ei, mulla on kyllä toinen tussi. Niin, mutta yhden mun varastus sun. Kelle se? Näytäpä se kuva. Näytä se kuva. Sehän potkii. Hyvin potkii. Ei kuulu vaan niin. Voi änkere. Mikä merkillinen siivouspalvelu täällä häällä? Täällä on siivouspalvelu. Meillä on tuota, tilannehan on sellainen, että me maalataan tämä. Tähän piti maalata jo viime vuonna. Mutta jostain syystä se kerti maalata, niin nyt me maalataan. Tulee hyvä. Mitä kaikkia maalataan? Pohoja ja sitten näitä rautoja täällä ja seinää ja kaikkia mahdollista. Koska nyt tää on vähän päässyt ruostoon, niin kuin näkyy, niin kuin törkiä näköinen. Ja leetään maali suoraan ruosteen päälle. Eli se on saman näköinen ensi vuonna. Mutta ei mene kyllä, että tarvita kilohonkia. Otetaanko tähän väliin se mainos? Mikä mainos? Jos sulla on lomako, asunto ja vuokra käytössä, niin jos tarvii jonkunlaista siivouspalvelua. Niin... Joo. Me voitais tuota niin, ruveta semmoista harrasta, ettei mitään muuta kuin rohkeasti kaikkia tämmösiä ihan kalaikkarihommat onnistuu ihan niinku täysvaltaisesti. Ne mitä tarpeita mä en pysty täyttämään, niin Matti hoitaa sitten ne. Kuulostaa erittäin hyvältä. Kyllä tää on sen näköistä, että ihan milloin vaan vois niinku tämä soittaa. Tämä on ollut vähän rajummalla käytöllä. Tää on ollut vähän rajummalla. Tää on melko bileitä. Täällä pussissa ei oo bileitä tietty. Mistä me tiedetään, mitä se auto on täällä takatilassa pohjalla? No niin! Tää on näkö pommia. Ei me oikeesti mitään siivoa palautelua. Katsokko on vähän ruosteen välistä pölyä. Onko siellä ruosta yhtään? Täällä mitään ruosta. Jaha, rantautumismiehet täällä. Joo. Joko kohta pömpettää niinkö Jose sanoisi. Kyllä se kohta, kun me saadaan nämä liitokset tehdä. Ei vaatii se varmaan vielä. Vielä vähän muitakin kytkentöjä, mutta tota... Pikku hiljaa.
Vainiokin pääsee kohta juomaan kahvia. Kahvia. Pannaanko vaan se isot kutistesukat ja sitten teitä ulkoa? Meillä on vähän haasteita tämän kutistesukan kanssa. Pientä ja vähän suuri. Onko niin nuukasti vaihtoehtoja tämä mikään? Jospa se kutistus. Katoppa, kun loppu johtukin. Voi tämä kolovin johto. Niin kaapeli ei loppu. Eikö tämä kolovin johto? Tää no, muuta vähän sulatiin. Nyt et polta sormia kyllä. Nyt vapisee niin. Ei mulla vapisee, kun sun käyt niin vapisee. Katos. Onneksi meillä on videolla kumpi. Yksi onnistunut. Yksi onnistu nyt, niin laita poikki nyt. Ei kuvata. Ai se johto. Ei sitä johtua, kun tämä video. Katsotaan, aivan täydellisiä. Sekin tuli video. No niin. Hyvä. Sitten, noin. Noin. Haluatteko te oikein puhaltua? Masterin tokas on master. Tuo ihan niin hyvää, se vähän meinaa tota... Kukahan tää on vakuutuksessa tää? Toivottavasti. Mitä tässä on polttoaine? Suodattimet on tuolla jo. Kyllä se kuuma ilman puhalla olisi hyvä. Mä pahaas. Se tarvii tota sähköä. Sitähän tuossa. Jalaa. Mä voin raottaa rasiin. Mikä sekoituskeppi? Niin me jomaan. Mitä vi? Tää tulee ihan köntsenä. Tää on vähän jähämettynyt tänne pönttöön. Ei laiteta enempää. Kyllä tuossa kieltyy omaa säännä. Tuhan. Mitä te teet? Kaiutin johtoja. Kaiutin johtoja. Kuljettaja kaiuttimelle. Eikö, mulle meidän pasisteja. Passa kaiuttimelle. Joo. Paljonko niille teijä tulee menneen tehoa? Mä en kuule muusta. Eikö? Niin kai niille. Ruuvikolle. Missä se? Ruuvikolle. Kahtaako sä eilisen jakso? Kahto. En mä kato muista. Sehän jäi vähän epäselväksi. Hyvää huomenta. Ollaan saavuttu pussia värkkää. Nyt meillä on... Tänään on... Mikä nyt on? Pitkä perjantai. Nyt koitetaan saada tuota mahdollisimman paljon tänään aikaiseksi. Tänään oli tarkoitus, että saadaan takatilamaalattua loppuun, saadaan teltta testattua tähän laijalle, eli nyt laitetaan niitä kiinnikkeitä kiinni. Jostain syystä kapteeni kierre oli tehnyt pystykierteen tuonne päätymäiseen, niin siellä ei ole yksi pultti, mutta toinen on siinä näin, ja sitten siinä on vähän liimaa, ja toivotaan, että se pysyy, keksitään joskus sille jotakin. Ja... Eli ei ikinä mitään. Eli ei ikinä mitään. Tässä on jatkoroikka, tulee, meille tulee tänne tupakahto. Meillä on, en muista onko tästä näytetty, mutta täällä on paineilimakela. Mulla on sellainen pieni kompura, joka on niinkö, siinä ei ole säiliötä ollenkaan. Eli sä painat päälle sen, niin sillä on automaattisesti aina 6 baaria. Tuotto ei ole mikään vaan hirmuinen, se on tämän kokoon. Niin se tulee tuonne taakse. Sitten mä kävin ostamaan kärkkäiseltä tämmöseen johtokela, 15 metrinen. Tämä tulee kaas tähän, niin meillä on sitten paineilimakela ja sähköjohtokela tässä. Ja nyt mä pistän sinne tuota niin sähkön, niin mulla on täällä tämmöinen lähtö. Niin mä pistän tuohon roikan kiinni ja... Tuo sen roikalla tuonne, niin se on sitten hyvä. Mitäs muuta? Mitä täällä sisällä tapahtuu? Passo. Passohommia, mutta nyt me jatketaan pikkusen vielä siivoista, kun täällä eilen niin riskisti tehtiin hommia, niin tänne jäi vähän paha siivo. Koitetaan nyt vähän putsailla kaikki. Saanko esitellä? Einhelle Euroopan pisin paraaksi. Joo, sammuta vaan! No viimeistä huutta. Kaikki päivät saa ottaa ja kaikki pois. Okei. Kataas sää kun jäm. Ois tullut tälle. Mitä se teet? Laitetaan vehkeitä kuntoon. Laittaa tuollaista viheriä kutistesukkaa. Se pyöritetään. Nyt käy yhteen. Me leippaatte täällä. Me laitettiin eilen kutistesukalla kaikki. Täällä on vähän eri systeemi, mitkä täällä on tinaattu ja laitettu. Assaatko sä käyttä? Sitähän venytetään, niin sitten siihen tulee liian. Eikö se tarkoittaa? Eikö laita? Mä yllättän.
Miltä te jo näyt? Riip. Amateriehu. Mainio tästä, kun pivätti ja laitettiin kutistesukat ja kaikki. Niin täällä ei ole kyllä yksikään reikä kohdalla. Häh? Ei yksikään. Ei pojat, ei. Pitääkö porata uudet? Ne on vanhalla lampuusovitten. Mä pahain poraa. On siinä. Niihin kyllä poraattiin kaikki uudet reijät silloin. Kun onko näin? Ihan joo. Ei se kato jaksa. Ei se kato jaksa. Laitetaan paksumpi sen alle vatsumpi. Niin se menis laatu. Täh? Niin se laatu. Tässä. Täällä oli... Nämä vaan. Kato! Kuka on se sieltä? Eihän kuvausmestarikin saapu. Aamu virkkuna. Sä oot joutunut aivan sun tuuraajaksi. Kiilokuttako te jotakin pultteja? Komia on päivä. Onko nyt yhtään sinne hyvää fiilistä? Nyt se on vihdoin viime aika lailla valmis. Kyllä, aika lailla. Pikku hiljaa aika lailla. Niin. Nyt sitten kun lähdetään rajalle, niin pian hajuaa heti. Niin. Silleen ei maha mitään. Joo, ei. Kiitoksia tuota, niin tuosta ja yhteistyö jatkuu koko kesän ajan tässä ainakin. Mä luulen, että mulla on aika paljon soittelua sulle. Että saattaa muutaman kerran soida puhelin tuossa. Säätelee. Mutta joo, ei kyllä siinä on, nyt siinä on hyvä pohja ja tuota, päästään vaan sinne rajalle käymään sitten testailen, niin sittenhän sen tietää paremmin. Kyllähän se sitten näkee, miten se lähtee pellaamaan ja mitä kaikkea siihen joutaa vielä muuttaa. Kyllä. Lähtökohdat ainakin on ihan hyvä. Oh, penkisäkin näytti hyvältä. Kuulostiko hyvältä? Se on vähän eri kuulun nyt, kun kirjaimet nokat. Niin onkin. Mä ainakin varsinkin se on niinkö tyhjä käynnillä, niin se on ihan eri kuulun. Niin on, ja sitten varmaan, on se varmaan rajallakin. Se laulaa kumminkin aika pitkälle, niin se mukavan kuulunen on siinä. Kohtapa se selvii. Joutaan vaan laittaa Irlantin äänenvalmiin paikka. No nyt Ylivieskaan, sieltä joku jaatti soitteli ja tuossa, että missä te oikein ootte, että hommat loppuu kulmaa pussilla. En voi uskoa, ei se vielä voi valmis olla. Mikä tavalla jos ei tilanne? Mitäpä nulla tekee? No roskia laitetaan. Niin se oli tällä hetkellä tärkeää. Oliko ne vetoaksit sinne? Roskapöntön viereen. Tuliko Matti hyvähän aikaa viesti, että se onkin semmoinen tilanne, että huomenna lähdetään testaamaan kilipurin? Joo, tuli se aika myöhään silti. Sulta oli tullut 12:30 kuittaus. Mä kuittasin sitten 12:30. No niin. Joo, elikkä tässähän nyt ollaan sitten tehty viimeisiä juttuja, mitä on ollut tekemättä. Eli hitsattiin tuo äänenvaimennin paikalle tuonne loppuun. Se on vähän pipaati, mutta se on ihan toimiva kuitenkin, toivottavasti. Kaikkia viimeisiä juttuja, mitä on pitänyt tehdä, niin on nyt laitettu. Poho ja panssari vielä pitäisi saada paikalle. Mikä sillä on nyt tilanne, Teijo? Se huutaa kahta niittimutteria. Tai itse asiassa yhtä. Ja porahakoneet. Eli joudutaan vielä semmoset hakee jostain. Se voi olla, että me tehdään sillä viisiä, että pitääkö se jonkun vaan käydä hakee ne sieltä sitten. Mutta joo. Ja vanha kunnon sotaratsu, rintteri. Nostetaan kamat sinne kyytiin. Ja lähdetään sillä lähdetään kohti. Sillä. Mihin me lähdetään? Lapualla. Lapualla. Ja meidän säätäjäkin on tullut tänne. Se tulee sitten, kun on jotakin ongelmia, niin se osaa korjata. Muita säätäjiä on sitten ihan tarvitse. Niin joo. Me huolantajia. Niin. Mutta ei mitään, pakataan riilit ja systeemit mukaan ja lähdetään sinne suuntaan. Nyt näyttää hyvää. No Teijokin lähtenyt Lapualle. Alkohan kaikki nää, kun saa vaihdat ajopuun päälle. Olikohan plumpa. Keskustellaan pihalla, niin kuin mä oon vaihtanut vaatteet. Okei. Okay. Eikö kuvaa tämä vaatteen vaihtunut? Thank you.
Nostaako lämpöjä tai mitään? Eikö tuo tyylärintä tulee vasta? Lämpö nousee 95 heti tuu. Rumi ja koneen lämpökin nousee. Tää on vesiruiskua. Onko tää vesiruiskua? Eikö tää olisi täällä? Eli nyt meillä on ne kaksi anturia, niin me nähdään heti, että... Joo, ne on sama. 98-asteinen vesi lähti syylärintä takaisin eteenpäin, niin se ei kerkeä jäähtyä. Sitten turvaraja oli liian lähelläkö tuota öljypaineen takia tää sammu tähän. Toivottavasti ei oo mitään rikki, mutta semmosia. Ei kuule mitään, kun on nuo oikeat kuulokkeet, niin on tosi erikoinen ajaa. Pystyy keskittyyn kerrankin ajaamiseen. Joo, en mä tuu heti, eikä mä muutenkaan. Onko tää Laurin venttiili löyty tuolta rajalta? Otetaan koko ne venttiili. Joko Matti on ilma? 1,5. Otettiinko me meidän noita mukaan? Mitä? Otettiinko me mukaan noita autoja? Ei otettu. Onkohan teillä jo laulu?
Laurilla lamppua tuolla luukun alla, originaalipaikassa? Onkohan Laurilla lamppua tuolla originaalipaikassa? Läpä alla. Se voi olla, että sillä ei oo. Mennään. Semmosta. Loppu kyllä pito oli. Nuisaren kanssa ei ollut paljon yhtään pitua. Oliko nuo uudet vai ajetut? Hakahtaa nuo viimeiset rajat, että ei liikkunut enää kyllä mihinkään. Ei mihinkään.